44. No 8,3,6 metriä, niin on kyllä hyvä lattaus. Hyvä on kyllä lattaus. Ja nyt me saadaan tästä kiviaholle laskettu tuosta pallistikka korttiin, niin oli sitten teeri millä matkalla tahansa, niin 1,3 milliradia niin korot ja männöä 1110 metriä asti. Ja tästä me voin lähettää tämän kiviahon kännykkeen tuosta viestinnä tuon dopin ei tarvi edes paperille. Sinne meni kännykki ja tuli jo viesti vastaan, niin onpa kätevä. Tätä ominaisuutta ei ole Garminissa, mutta FX True Ballistikissa se on.